Vauhtia. Vittu nopeesti nyt ajaa. Mitäs poilu tää meneillä oikein? Häh? No, reppuja. Vittu! Moi, mä oon Jare. Jännittääks sua? No ei. Tai no vähän. Ei jää. Mä kun luulin, että sä tuot ihan kaikki sun muijat tänne. Ei, kyllä sä oot eka. Kerro jotain itsestäsi. Mulla on sellainen juttu, että kun mä suljen mun silmät ja toivon jotain, niin se myös tapahtuu. No sulje sun silmät. Mitä sä toivot? Mitäs väkeä tänne on tullut? Muistatko, kun me ekan kerran tavattiin? Joo, tietenkin. Sulle sun silmät. Ja sä nyt toivot. Rakastan sua. Niin mäkin sua. Jare, mä oon ylpeä siitä, että sä tänään pelaa. Perus sama veriryhmä. Se veri vetää kylille. Keskity sä siihen musiikkiin. Joo, tässä on hyviä juttuja tulossa. Kato, pelikastakin maali. 1-1. Hyvä. Mä tulin pelaa vielä yhden.
taakse, että mä vaan oon tällänen. Niinku en mä tiedä, voiko mä olla mitään muuta kuin mä oon. Mulle ei mitään väliä. No on väliä. On joo. On väliä. Miksi sä näytä mulle sitä, että mulla olisi... Musta olisi edes tän verran väliä. Niinku sun tilanteessa, niin en mäkään tiedä mitä mä... Hyvä, että sä tajuut sen ite. Kyllä mä oon sen koko ajan tiennyt, että sä tiedät sen sisimmässään. Niinpä. Sä oot oikeassa, mä oon väärässä. Sä oot oikeassa, mä oon väärässä. Sä oot oikeassa, mä oon väärässä. Tiedätkö, mikä mua eniten oksettaa tässä? Se, koska sä et ota mitään vastuuta mistään. Joku päivä sä menetät tän kaiken. Moi moi! Mikä meininki? Missä sä oot ollut? Ei oo nähty pitkään aikaa. Tässä me ollaan oltu. Leveellä vedetty. Ihan ok, mitä ei. Leveellä. Missä mun rahat? Joo. Missä mun rahat? Huntti mulla ois, mut miltsi ei kyllä ihan, sori. Mitä? Mennään uudestaan! Huntti mulla tos ehkä olis, mutta miltsiä ei nyt oo. Ei riitä. Leveellä! Jätkä vetää leveellä! Terve Jare. Mä ajattelin, että mä lähetän sulle tällaisen videoviestin. Musta irti vitu kosipää! Vittu! Meillä pääs Annin kanssa käymään näinkin hauskasti. Olin. Tehdään vaihto! Vittu! Fold. Pelataan vielä yksi. Eiköhän tää ole tässä. Mä en että tää menee näin. En mäkään. Valot sammuu nyt.